Oiva oli naimisissa Lemon-nimisen samurain kanssa, mutta heidän liittonsa ei ollut onnellinen. Lemon oli tuhlaavainen mies ja tämän lisäksi vielä varaskin. Yhtenä päivänä Oiva sai tarpeekseen ja päätti jättää Lemonin. Hän palasi vanhempiensa luokse, mutta Lemon seurasi häntä. Oivan isä huomasi Lemonin ja pysäytti tämän. Hän tiesi Lemonin rikoksista ja vaati tätä eroamaan hänen tyttärestään. Lemonin reaktio tähän oli murhata Oivan isä miekallaan. Lemon meni Oivan luokse ja kertoi tälle, että joku tuntematon oli tappanut hänen isänsä. Lemon rukoili Oivalta sovintoa ja lupasi kostaa tämän isän murhan. Liitto jatkui ja jonkun ajan kuluttua Oiva tuli raskaaksi. Hän synnytti pojan, mutta sairastui pian synnytyksen jälkeen. Oli kovat ajat ja rahat olivat vähissä ja nyt kaiken päälle Oiva vielä sairastui. Lemon katkeroitui tästä Oivalle. Heidän naapurissaan asui rikas lääkäri nimeltä Itokihei, jolla oli kaunis lapsen lapsi, nainen nimeltä Oume. Oume kiintyi välittömästi Lemoniin ja halusi mennä naimisiin tämän kanssa. Hänen isoisänsä Ito määräsi Oivalle voidetta, jonka piti auttaa tätä paranemaan sairaudesta. Mutta koska hän halusi auttaa lapsenlastaan Oumea pääsemään naimisiin Lemonin kanssa, hän antoi Oivalle myrkyllistä voidetta. Tämä voide epämuodosti Oivan kasvot pahasti. Lemonin nähtyä Oivan vahingoittuneet kasvot hänen katkeruutensa Oivaa kohtaan muuttui vihaksi. Kihei suositteli Lemonia eroamaan Oivasta ja menemään naimisiin hänen lapsenlapsensa Oumen kanssa. Kihei kertoi Lemonille, että jos tämä naisi Oumen, hän voisi periä Iton perheen omaisuuden. Oivan kasvot kuvottivat Lemonia ja Oume oli nuori ja kaunis, joten hän suostui. Lemon alkoi panttilainata Oivan omaisuutta, kimonoja, muita vaatteita ja jopa heidän poikansa vaatteita, jotta tämä saisi tarpeeksi rahaa mennäkseen naimisiin Oumen kanssa. Kuitenkin Lemon tarvitsi oikeutetun syyn erota vaimostaan, joten hän palkkasi ystävänsä raiskaamaan Oivan, jolloin hän voisi syyttää tätä uskottomuudesta. Ennalta sovittuna yönä, jona Lemon ei ollut kotona, hänen ystävänsä tuli taloon, mutta nähtyään Oivan naaman, hän oli niin kauhuissaan, että hylkäsi suunnitelman. Hän selitti Lemonin suunnitelman Oivalle ja ojensi tälle peilin. Oivalla ei ollut aavistustakaan, mitä voide oli tehnyt hänen kasvoilleen. Ja nähtyään oman peilikuvansa, hän oli kauhuissaan. Oiva yritti peittää hiuksillaan epämuodostuneen osan hänen kasvoistaan, mutta kun hän kosketti hiuksiaan, ne tippuivat isoina verisinä tuppoina. Järkyttynyt Oiva otti lähellä olevan miekan ja leikkasi sillä kurkkunsa auki. Oiva laahistui lattialle ja vuosi kuiviin. Tehdessään kuolemaa hän kirosi Lemonin nimeä viimeisen hengenvetonsa asti. Lemonin palvelija löysi Oivan ruumiin ja meni kertomaan uutiset Lemonille. Sen sijaan, että Lemon olisi ollut pettynyt, hän oli iloinen. Palvelija oli epäluuloinen Lemonia kohtaan, mutta ei ehtinyt tehdä mitään ennen kuin Lemon jo murhasi tämän miekallaan. Lemon raahasi Oivan ja hänen palvelijansa ruumiit läheiseen jokeen ja keksi valheen, jonka mukaan Oiva olisi pettänyt häntä tämän palvelijan kanssa. Nyt hän oli vihdoin vapaa naimaan Oumen. Oumen ja Lemonin hääyönä Lemonilla oli univaikeuksia. Hän kääntyi toiselle kyljelleen, jolloin hän näki aivan kasvojensa vieressä kuolleen Oivan hirvittävät kasvot. Nopeasti hän nappasi miekkansa ja iski sillä haamoa kohti, mutta illuusio hävisi ja Lemon huomasi Oivan sijaan tappaneensa hänen tuoreen vaimonsa Oumen. Hän juoksi naapuriin peloissaan hakemaan uuden anoppiinsa apua. Kuitenkin hän kohtasi siellä kuolleen palvelijansa haamun ja empimättä huitaisi tätäkin miekallaan. Mutta kuten viime kerralla, illuusio hävisi. Lemon oli tällä kertaa tappanut Oumen isän, Kihein. Lemon pakeni pimeyteen, mutta Oiva ajoi häntä edelleen takaa. Minne tahansa hän menikin, Oivan haamu oli siellä. Tämän turmeltuneet kasvot kummittelivat Lemonin unissa, ja hän kuuli Oivan kauheat kostonhuudat. Lopulta Lemon pakeni vuorille, mökkiinsä.
mutta sekään ei estänyt Oivan haamua seuraamasta häntä. Oivan aave jatkoi kummitteluaan, eikä Lemon enää osannut erottaa painajaisiaan todellisuudesta. Ja tämä vajosi hulluuteen. Nureonna. Nureonna on käärmemmäinen otus, jolla on pitkät mustat hiukset. Versiosta vaihdellen se voi olla joko käärme, jolla on ainoastaan naisen pää, tai sitten sillä voi olla myös kädet ja ylävartalo. Nureonna vani vesistöjen lähellä kantain kapaloitua vauvaa, jolla hän houkuttelee uhrit luokseen, etenkin nuoret naiset. Naiset saavat pidellä vauvaa, jos haluavat, mutta jos he katsovat kapaloon, paljastuu, ettei siellä ole mitään vauvaa. Silloin nippu muuttuu raskaaksi ja estää uhria pakenemasta, jolloin käärmemmäinen hirviö pystyy imemään kielensä avulla uhrin veret. Toisessa versiossa Nureonna pesee rannalla vain hiuksiaan ja tappaa ne, jotka häiritsevät häntä. Mä etsin monesta lähteestä, mutta en löytänyt enempää tietoa Nureonnasta. Mä halusin kuitenkin ottaa sen tälle videolle, koska mä en ollut ennen kuullut tällaisesta otuksesta. Ja uskon, että kaikki teistäkään ei ole. Kumminkin mennään eteenpäin. Seuraava on taas pidempi tarina. Akamanto. Akamanto, urbaanilegenda, on ollut suosittu Japanissa jo 1930-luvulta lähtien, joten ei ole mikään ihme, että tästä tarinasta on tosi monta versiota. Niissä on keskenään pieniä eroja, mutta kaikki tarinat on suurin piirtein samanlaisia. Akamanto on naamioon ja punaiseen viittaan pukeutunut sarjamurhaaja, jokai tai henki, joka kummittelee julkisten paikkojen, etenkin koulujen vessoissa. Kyseessä on usein harvoin käytetty vessa, jota opiskelijat karttavat, ja usein juuri se neljäs vessakoppi. Neljä siksi, koska Japanissa numero 4 lausutaan samalla tavalla kuin sana kuolema. Kerro nyt tyypillisen version Akamanto-legendasta. Koulupäivä on jo loppumaisillaan, ja yhtäkkiä opiskelijalle tulee kamala vessahätä, mutta läheisin vessa on opiskelijoiden välttämä. Se on erillään muusta rakennuksesta, ja se on aika vanha, mutta opiskelijalla on kova hätä, eikä hän ehtisi etsimään toista vessaa, joten hän päättää vaan mennä tähän vessaan. Opiskelija hoitaa asiansa vessassa, mutta huomaa sitten, ettei siellä ole paperia. Sitten hän huomaa punaiseen viittaan pukeutuneen hahmon, jolla on maski kasvoillaan. Tämä kysyy, haluatko punaista vai sinistä paperia? Opiskelija vastaa punaista, jolloin viittaan pukeutunut mies puukottaa tämän raasti hengiltä, verta roiskuu kaikkialle ja ruumiin alle muodostuu punainen verilammikko. Näyttää aivan siltä, kuin kuolleen opiskelijan jäänteet makaisivat punaisen viitan päällä. Myöhemmin toinen opiskelija löytää itse samasta tilanteesta, joten hän menee vessaan ja huomaa, että siellä ei ole paperia. Hän kuulee kysymyksen, punaista vai sinistä paperia. Opiskelija on kuullut tarinan edellisen opiskelijan kohtalosta, joten hän vastaa sinistä. Kaikki veri opiskelijan ruumiista immetään ulos, jolloin siniseksi muuttunut ruumis lysähtää maahan. Eli siinä on tällainen perinteinen Akamanto-tarina, ja tosiaan tästä on monta versiota. Jossain versioissa tällä ei ole paperia, vaan nämä on viitat tai pyyhkeet tai jotkut muut. Ja sitten tosiaan, kuten mä alussa mainitsin, niin tämä Akamanto on sarjamurhaaja tai jokai tai haamu, että siitäkin on tosi paljon eri versioita. Ja tämä koulujuttu. Jotkut ihmiset ajattelee, että tarina liittyy kouluun, se, että se Akamanton kysymä kysymys on lähes mahdoton, ja ihan sama, mitä sä vastaat, sulle käy huonosti. Se aiheuttaa samanlaisen ahdistuneisuuden tunteen kuin tilanne, jossa opettaja pyytää opiskelijaa vastaamaan kysymykseen, jota tämä ei tiedä koko luokan edessä. Tarinan mukaan jotkut opiskelijat koittaa olla ovelia ja tuoda itse paperia mukaan vessaan ennen sinne menoa, mutta kun heidän olisi aika käyttää sitä, paperi on kadonnut. Jotkut myös vastaavat Akamanton kysymykseen jonkin värin, jota ei annettu vaihtoehdoksi, eli jonkun muun kuin sinisen tai punaisen. Vaikka keltaisen paperin, jolloin Akamanto hukuttaa opiskelijan vessan pönttöön.
Tuntuu siltä, ettei Agamantoa pääse karkuun ihan sama mitä tekee. Ei kuitenkaan ole näin. Joissain versioissa voisit vastata, että et halua paperia, jolloin saat tarpeeksi aikaa itsellesi pakenemiseen. Okikunukke. Vuonna 1918 Hokkaidossa 17-vuotias poika osti 3-vuotiaalle pikkusiskolleen perinteisen nuken. Hänen siskonsa rakasti nukkea ja otti sen mukaan kaikkialle, minne hän meni. Ikävä kyllä, tämä 3-vuotias tyttö nimeltä Kikuko jäätyi kuoliaksi, jolloin perhe piti nuken ja nimesi sen Okikuksi. Nukke laitettiin heidän kotialttarilleen kunnioittamaan kuollutta tyttöä. Kuitenkin ajan kuluessa perhe huomasi jotain todella outoa nukessa. Sen hiukset olivat kasvaneet. Perhe uskoi, että kuolleen tyttären henki riivasi nukkea. 1938 perhe muutti ja perheen isä antoi nuken Manner-Chi-temppeliin. Siellä nukkea säilytään edelleen ja hitaasti sen ihmishiukset kasvavat. Nykyään nuken hiukset ovat kasvaneet jo sen polviin asti. Ja temppelissä vierailevat henkilöt sanovat, että nuken suu on alkanut avautua. Ja kun sinne kurkistaa, voi nähdä pieniä maitohampaita. Tässä temppelissä saa vierailla ja käydä katsomassa nukkea, mutta valokuvaaminen ei ole sallittua. Tominon helvetti. Tominon helvetti on suosittu japanilainen urbaani legenda runosta, jota ei kannata lukea ääneen. Jos runon lukee, se kannattaa lukea vain hiljaa mielessään, ei koskaan kovan ääneen. Muuten kauheita asioita tapahtuu. Runon kirjoitti Saijo Yasu vuonna 1919. 80-luvulla Japanissa tämä runo oli todella suosittu. Ja monet nuoret kuvasivatkin videota kaverista, joka lausui runon. Joillekin ei käynyt mitään, mutta on kerrottu, että yllättävän monelle runon lukeneelle tapahtui jotain kamalaa pian runon lukemisen jälkeen. Erään version mukaan legenda menee näin. Tomino oli poika, joka eli Japanissa. Mutta tästä tarinasta on muutakin kuin tämä pelkkä runo. Tässä on tämmöinen legenda, koska tämä on täällä urbaani legenda-videossa, joten mä nyt luen tämän. Eli eräs versio menee tällä tavalla. Tomino oli poika, joka eli Japanissa. Kun Tomino kirjoitti hirvittävän runon, hänen vanhempansa eivät olleet ilahtuneet. Tominon vanhemmat lukitsivat tämän kellarin rangaistukseksi runon kirjoittamisesta. He kieltäytyivät ruokkimasta Tominoa. Kuolema tuli lopulta kylmästä ja kosteudesta aiheutuneena keuhkoputken tulehduksena. Tominon henki jäi painetuksi pahimpaan runoon. Jos luet sen ääneen, herätät kirouksen. Tomino ei ollut hullu, vaan vihainen tilannettaan kohtaan. Hän oli syntynyt vakavalla jalkojen vajaatoiminnalla ja runo edusti surullisuutta ja avuttomuuden tunnetta, jota vamma voi tuoda. Nyt luen runon suomennettuna. Siinä ei ole paljon järkeä, joten kannattaa tosiaan lukea tämä englanninkielinen versio tai japaninkielinen, jos osaat japania. Ai niin, ja jossain lähteessä luki, että jos tämän runon lukee ääneen, niin ei todellakaan kannata lukea sitä muulla kielellä kuin japanilla. Ja nyt mä oon kääntänyt tänne suomeksi, joten mä tosiaan toivon, että mulle ei nyt tapahdu mitään pahaa. Nyt mä luen tämän kirjoitun runon. Vanhin sisko oksentaa verta, nuoremman siskon hengitys on tulta, kun suloinen pieni Tomino sylkee vain jalokiviä. Ihan yksin Tomino menee, pudoten siihen helvettiin. Helvetti on täydellisen pimeä, siellä ei ole edes kukkia. Onko Tominon isosisko se, joka piiskaa häntä? Syy ruoskimiselle roikkuu hänen mielessään. Sitomista ja lyömistä, au. Mutta ei koskaan niin järkyttävää. Yksi varma tie avikhiin, ikuiseen helvettiin. Tuohon kaikkein mustimpaan helvettiin, opasta häntä nyt, rukoilen, kultaiselle lampaalle, satakielelle.
kuinka paljon hän otti mukaan nahkapussiinsa valmistautuakseen matkaan ikuiseen helvettiin. Kevät on tulossa laaksoon, metsään, spiraalimaisiin kuiluihin mustimmasta helvetistä. Satakieli häkissään, lammasvaunuissaan ja kyyneleet, jotka täyttävät suloisen pikkutominon silmät. Laula satakieli, suuressa sumuisessa metsässä, hän huutaa. Hän kaipaa vain pikkusiskoaan. Hänen itkuinen epätoivonsa kaikuu läpi helvetin. Kettupioni avaa kultaiset terälehtensä. 7 vuoren ohi ja 7 helvetin jokea. Yksinäinen matka suloisesta pikkutominosta. Jos tästä helvetistä heidät löydetään, voivatko he tulla luokseni, kiitos. Nuo terävät rangaistuksen piikit neulavuoresta. Ei vain tyhjästä mielijohteesta. Onko liha lävistetty verenpunaisella tapilla? Ne toimivat helvetin opasteina suloiselle pikkutominolle. Ja siinä oli tämä runo. Mulla tosiaan meni pari kylmää värettä, kun mä luin sen. Mutta toivotaan, että toi runo tosiaan ei oikeasti ole kirjoittu. Koska muuten mulle voi koittaa pahat paikat. Joo, se tosiaan riippuu kanssa varmaan siitä, että mihin itse uskoo. Ja siis tosiaan, tässä oli tää video japanilaisista urbaanilegendoista. Ja ennen kuin kommentoitte mitään, niin kyllä, mä tiedän, mun nimien lausuminen, varsinkin kun tässä on paljon japanilaisia nimiä, niin on aika huonoa. Joten toivottavasti se ei häirinyt liikaa. Mutta joo, kommentoikaa, että mitä mieltä toi tästä videosta? Näitä japanilaisia urbaanilegendoja on todella, todella paljon, joten mä voisin tehdä tästä lisääkin osia. Nähdään taas ensi videossa.